Ja mitä seuraava soittajamme yölinjalla? No, hallo. Hallo. No, täällä on alipäivä, tai siis yötä. No, kun minulla on tämmöinen, kun minä olen joutunut jokapäiväisesti niin rasismin kohteena. Millä tavalla? No, sieltä tulee monta poikaa ja ne potkii minua päähän rautakärki kengällä. Minä olen monta kertaa loukannut pahasti. Minulla puuttuu monta hammastakin. Se on joka päivästä, minä en pysty tekemään mitään. No hetkinen, siis joka päivästä? Tämä on aivan joka päivästä. Ei nyt aivan joka päivä oikein kunnolla turpiin tule, mutta sieltä tulee aina jotain nekerisanaa tai jotain vastaavaa. Missä päin Suomea te tapahtuu? Minä asun Piikkiössä. Turun lähellä? Niin. Vai niin, ootko sä kertonut tästä kenellekään? Kyllä me ollaan isän kanssa juteltu, mutta ei niitä poikia ikinä löydy sitten kun tarvis. Ja kyllä me ollaan suunniteltu kostoisku näin suoraan sanottuna, mutta ne aina karkuu ja poliisille ilmoitettu, mutta kun ei tiedä nimi, niin ei he voi tehdä mitään. Siis kuinka monta kertaa tämmöistä on tapahtunut? No, me ollaan nyt puoli vuotta asuttu Suomessa, niin se on koko sen aika, kun minä sinne muuttiin. Joo. Niin. Onko ne jotkut siis tietyt pojat vai montako näitä syyllisiä on? No, niitä on yleensä semmoinen 10-15. Minä ei yleensä, kun minä kävelen, minä ei laske, että kuinka monta tulee kimppuun, kun minä yritän pelastaa itseään. Mutta kuitenkin aika iso jengi siis, että ei... No, aika paljon. Joo. Onko nämä käynyt muiden ihmisten kimppuun? No, siellä ei pahemmin asun kuin pari minun kaveri. Kyllä hekin on joutunut pari kertaa kohteeksi. Mitäs poliisi sanoo tähän? No, he vaan sanoo, että he ei voi auttaa, kun heillä ei ole nimi. Ja minä ei tunte heitä poikia. Kun heillä on nimiä? No heidän tehtävänsä olisi ottaa syylliset kiinni. No niin, no en minä sille mitä voi tehdä, jos he suostu tekemään mitään. No onpa se erikoista. Ja sä sanoit, että tapahtuu päivittäin. Onko tämä todella näin? No on, joka päivä sieltä tulee nekerisana tai jotain kepisanaa, jotain vastaavaa. Kuinka monta kertaa tämmöistä fyysistä pahoinpitelyä on tapahtunut? No sitä sanotaan aina, se on yleensä viikonloppuisin, niin ne on oikein tosissaan näitä perjantai-iltoja, kun he juovat jotain kaljaa siellä ja sitten rupeaa täälläkin kova poika olemaan. Ja poliisi sanoo, että ne ei voi tehdä mitään? Niin kuin he tarvitsisivat nimiä ja tällä, ja minä ei tunne heitä. Onko nämä sun toiset kaverit, jotka on joutunut samanlaisen kohteessa, tehnyt myös rikosilmoituksen tästä? Kyllä on. Mutta kun poliisi vaan sanoo, ei pysty auttamaan ilman nimeä. Tai ei voi saada kuulemaan ikinä syyllistä kiinni, kun ei ole nimeä. No mä kyllä vähän ihmettelen koska jos esimerkiksi sun taloon murtaudutaan, niin kyllä sä sitten teet rikosilmoituksen, vaikka sä et tietäskään sen nimeä, ja kyllä poliisin niin pitää tehdä sillä asialla jotain, vaikka nimeä ei ole tiedossakaan. Poliisin pitää ikään kuin tutkia sitä asiaa. No ei se varmaan minun syytä ole, jos poliisi ei tee mitään. Ei todellakaan, mä vaan ihmettelen tässä, että onpas merkillistä touhua. No onko se mahdollista liikkua niin kuin itse isommassa jengissä, eikä pelkästään yksistään? No, kun siellä ei paljon asu näitä minun kavereita, että siellä on aika vähän meitä, tai siellä on enemmän suomalaisia. Ja suurin osa heistä ei tietenkään kaikki nyt, ketä siellä on, mutta se on juuri nämä samat pojat aina. Joo. Sä puhut itse aika hyvin suomea. No kyllä, minä tässä näin, minun äiti on suomalainen ja minä isä tapasi sen, oltiin muutettu Suomeen niin kuukausien jälkeen ja se on nyt asunut 2 kuukautta yhdessä ja hän on opettanut minun paljon. Joo. Mitä sä teet muuten? Minä käyn koulua. Sä oot nyt lomalla vai? Joo, minulla on kesäloma. Joo. Koska viimeistä tapahtui tämmöistä päällekäymistä? Se oli kun loppuisin nämä meidän koulut.
Joo. Se oli, kun tuli siinä bussilla kotiin ja tässä siinä on tämmöinen Hesburger ostoskeskusjuttu, niin jäi siinä pois. Niin pojat tuli sieltä, oli siinä Hesburgerin edessä ja sieltä he sitten tuli kippuun. Ilmoitit sä tästä poliisille? Ilmoitin. Sen jälkeen ei ole kuitenkaan tapahtunut mitään. Anteeksi? Sen jälkeen sua ei ole pahoinpidelty? Ei. Siis viimeiseen pariin viikkoon? Ei. Sä et ole törmännyt näihin poikiin? En ole, että minä en ole pahemmin ulkona käynyt, että olen aika paljon ollut sisätiloissa. Joo. No mä en nyt osaa oikein muuta sanoa kuin, että täytyy vaan niin kuin sinnikkäästi vaatia poliisia tekemään tällä asioilla jotain, koska luulisin, että noin pienellä paikkakunnalla niin kuin poliisit suurin piirtein tietäisi niin kuin mikä jengi siellä pyörii. Ja että ne nyt tekisi sillä asialla jotain. Että eihän tommoinen käy päinsä. No ei käykään, että minulla ei ole oikein mitään turvapaikkaa, että ainoa missä minä olen turvassa, se on lepakkoluolassa. No vai niin. Okei, kiitos sulle, moi! Voi poikaraukat.